sopii meille suomalaisille semmoinen tietty paatos ja melankolia. Joo, se on ihan totta, just sellaisia. Mites tää, kun teidän näissä promokuvissa näkyy 4 kohtalokasta Jannua, niin teillä on kuitenkin yksi chiksi myös bändissä. Kertokaa lisää ihmeessä. Onko se piilotettu sinne taakse? Niin, ei näy siellä missään. Onko nainen Hellan ja Nyrkin välissä vai missä hän on? Ja siis se ei halunnut kuvia, kun se näki meidät. Ei, joo, ei se mitään, toi meidän kamera tuolla. Ei siis Anna on ihan tossa, jos puhutaan, Anna on pitkään Skolan mukana, ollut Poppoos mukana ja muuta, mutta sitten tällainen niinku jäsenen vakinaistamisprosessi, Tää on hieman, anteeksi, tää on niin huvittavaa vaan mun. Meidän aikaansaannoksi. Ei oo ensimmäinen kerta. Ei oo ensimmäinen ja se on tollasella, mikä toi on? Ei Jeesus-teippi, vaan mikä tää on? Tommonen, no siis tommonen iso pakettiteippi, se on sillä ollut kiinni, niin ei sitten ehkä ihan ihme oikeassa. Joo. Niin, jatka juttua. Joo, niin Anna sitten tossa tiettyjen vaiheiden jälkeen sitten vakinaistettiin kuukausi noiden promokuvien jälkeen. Joo. Josta ikävästä sattuneesta syystä sitten ei ole vielä näissä kuvissa, mutta kyllä seuraavissakin kuvissa kaunista Annaa kyllä saadaan ihan varmasti. Hienoa. Ja kyllä löytyy itse asiassa nettisivuilta ja MySpaceista löytyy, kun Annasta kuvat, että sinne ihmeessä tsekkaa. Onko se ihan myspace.com kautta Hollow Hearts? Ei, se itse asiassa tulee The eteen. The Hollow Hearts. Joo, ja S pois sieltä. The Hollow Heart. Joo. Oliko oikein? Joo, on ja sitten sit ehkä helpompi osoite vielä, jos ei otat MySpacea täysin tunne, niin www.hollowheart.net ja sieltä sitten linkit löytyy tuonne MySpaceen. Okei. Eli hollowheart.net. Siellä pystyy teidän musiikkiakin kuuntelemaan, eikö vaan? Siellä pystyy, MySpacessa varsinkin on ja itse asiassa Mixerissä löytyy. Joo, jotain aina. Joo, Mixeristä, mutta sieltä ei itse asiassa löydy pätkää. City of Angelsista löytyy sieltä MySpacesta pätkä myöskin, ei kokonaisuudessaan. Mutta Mennään vielä hetkestä tähän kauniimpaan osapuoleen, eli Anna, joka soittaa koskettimia teidän yhtyeessä. Onko Anna pitänyt kuria? No joo, mitä tää teidän bändin jäsenten kemia sitten, että onko Anna? Onko Kaulin Annalla mukana? Kuka on Polmo? Ei meillä ole semmoista pomoa tavallaan. Kyllä ihan hienosti ollaan tultu joo, kyllä Anna on kyllä ihan viettänyt väli pomon jälkeen, mutta ei, siis ei, siellä on ihan sellainen 5 pomon vääntö, että kukaan ei yritä liikaa olla pomo välttämättä. Ja sitten jokainen on omalla vuorolla ehkä tarpeeksi, mutta joo, ei kyllä Anna on hyvin tullut. Te olette aika kauan tuntenut kaikki jäsenet ilmeisesti toisenne, eikö vaan? Ainakin jotkut on ihan lapsuuden ystäviä keskenään. Joo, me ollaan ton vokalisti Miikkan kanssa tunnettu ihan tuolta tarha-ajoista lähtien, eli tosta niinku 3V. Joo. Et on tunnettu jo pitkään ja sit muuten nyt ollaan tuommoista 10 vuoden paikkeilla niin muidenkin kanssa tunnettu sitten. Joo, mulla on sitten toisen kitaristin Vilin kanssa, niin se on sitä yläasteen alusta sellaiset 11 vuotta, niin no aika pitkä aika. Samassa porukassa, joo. Kyllä. Tässä aika hyvin tunnetaan. Mut hei, meillä on valkattuna paras katsojakysymys. Niitä on muutamia tullutkin tossa noin jo. Voidaan ottaa niitä kohta enemmänkin tähän esille, mutta pidetään pieni tauko ja sen jälkeen otetaan tämänkertainen paras katsojakysymys tuohon langan päähän puhelimeen. Sopiko tämmöinen? Sopii. Yes. Jep. Mä olin silleen, kumpi aloittaa. Meillä pitäisi nyt olla linjoilla kisakysymyksen esittäjä. Päivää. Päivää. Kuka siellä? Joo. Kuka niin, oot? Kuka oot ja mistä soitat? No, Iina, täällä Reiservetä on päivää. Päivää. No niin, saatiin tietää vielä neidin nimikin. Ole hyvä, kysy meidän vieraalta kysymyksesi. No joo, siis kysymys oli siis sen laatuinen, että joo. Mistä olette saanut teidän kipinään siihen bändin perustamiseen ja mitä te tekisitte, jos pääsisitte lavalla ja saisitte ihan yhtä... Okei. Nyt katkesi luultavasti linja. Kysyjälle kiire jostain syystä, mutta ainakin saitte nyt sitten, saitte tämän kysymyksen, ainakin sen alun, että mistä saitte kipinän bändin perustamiseen? Mistä saitte kipinän bändin perustamiseen? Se oli ilmeisesti kysymys nyt. Vaikea kysymys on, mutta osaatteko vastata? Osataanhan me niin vaan. Joo, no siis ilman mitään semmosia pidempiä settejä, niin oikeastaan siis ton Miikkan kanssa, jonka on tosiaan pitkään tuntenut, niin sen kanssa soitettiin silloin jo
yläasteella innostuttiin sillä tavalla, että Miikka oli akustinen kitara ja mulla oli Miikkan äidin kattiloita ja tommosia korispalloja. Sitten niillä soitin rumpuja siihen aikaan. Ja sitten siitä se on niinku kehittynyt tähän päivään asti. Eli ihan periaatteessa musiikin tekeminen ja luominen kiinnostaa, niin se on se ehkä se juttu ollut sitten. Niin, ja sitten me itse asiassa sitten, kun Vili liittyi siihen ja minä liityin Vilin jälkeen silloin joskus ikuisuus sitten, Joo. niin veivattiin jo jonkunnäköistä settiä sitten tuossa 2003, niin oikeastaan tää pumppu Niin, sai alkuunsa. Tavallaan ruvettiin niinku tekemään vähän semmoisen niinku niin sanotusti oikeammalla meiningillä ja löydettiin nyt tää nykyinen linja ja tässä ollaan ja mennään nyt sitten. Selvä. Puhelu katkesi äsken, mutta ei tuo mitään. Nimittäin Reisjärvelen suuntaan käsittääkseni lähtee tästä kysymyksestä kiitokseksi bändin sinkku. Toivottavasti siellä ollaan tyytyväisiä. Kyllä, kyllä. Ja siellä on ilmeisesti ruudussa nyt myös loppuosa kysymyksestä. Se oli kaksiosainen kysymys. Mitä jos yhtye olisi yhtä suosittu kuin Rollarit niin lavalla? Mitäs, menisikö pojilla silleen niinku vähän meininkillä? Vai mitä? No. Jos olisi yleisöä niinku stadikan verran yhtäkkiä. Ja... Kunnon juhlaa kaikki päivät. Siis siihen pyritään tietysti. Ne. Kaverit tekee sitä, mitä ne Joo. on aina halunnut. Että mitäs siinä? Ei kai Jännittääkö? siinä. No siis, mitäs sitä turhaa jännittelemään. Varmasti hyvää positiivisella tavalla, mutta siitä ei kun eteenpäin vaan. Se on aivan loistava juttu. Siihen me pyritään. Kyllä, kyllä. Hei. Vähintään siihen. Sitä niin tiedustelikin, on. joku katsojista tiedusteli, että onko teillä paineita lavalla. Silleen ihan hirveän monta sataa keikkaa te et ole vielä ehkä ehtinyt heittää silleen, että olisi kauhean rutiini vielä siihen esiintymiseen. Jännittääkö yhtään? Onko paineita? Sattuuko mahaan tai jotain vastaavaa? Niin. No siis ainahan tietysti pikkasen pitääkin jännittää. Kyllä ei nyt silleen sanotaan mitään ihan ylitsepääsemättömiä jännitystiloja ollut, että kyllä meillä nyt on muutama vetäsy ollut silleen, missä on ollut niinku yli 1000 ihmistä jo nytkin, niin se on tavallaan, ne oli eka kertaa kun oli semmoista keikkaa vetämässä, niin silloin kyllä jännitti, mutta ne aina vähän auttaa. Jokainen varmaan käsittelee tavallaan sen paineenkin eri tavalla, mutta siis Niin. sellainen positiivinen fibahan siinä on, että ei sit voi liian rutiiniikaan tehdä. Niin. Totta. Se on. Kyllä se viimeistään sitten sen niinku ekan biisin jälkeen tai sitten kun on pärähtänyt ekat soinnut, niin kyllä se sitten laukee tavallaan se tilanne. Kyllä, kyllä. Isoja keikkoja on tulossa tulevaisuudessa. Keikkailette muun muassa Uniklubi-yhtyeen kanssa Tampereella ja Joo, Turussakin, jos oikein muistan. Joo, Turussa ollaan, mutta ei Uniklubin kanssa. Uniklubin kanssa ollaan sitten Helsingissä on The Rocksissa. Joo. Ollaan sitten lokakuussa. Missä teidät seuraavan kerran nyt voi nähdä sitten keikalla? tänään semifinaalissa voidaan. Helsingin semifinal ravintolassa on tänään sitten keikka. Sinne kaikki täysikäiset. Selvä. Mutta ei varmaan tässä mitään muuta. Oli oikein mukavaa, että tulitte tänne kertomaan itsestänne. Ja toivotaan, että se levytyssopimuskin jossain vaiheessa tässä tulee. Kyllä mä luulen, mä kuuntelin kuitenkin niinku ihan korva kovana tuossa äsken toimituksessa, niin kyllä se kuulosti sen verran hyvältä, että näillä näppäimillä se sopimuskin tulee. Kiitoksia Kiitos kovasti. noista kilteistä sanoista. Hyvä, mutta kiitoksia oikein paljon teille, Petri. Mä lähden lähtee saattamaan teitä. viemään vieraita pois ja me lähdetään katsomaan vähän Viikate-yhtiötä, joka löytyy aika eksoottisesta ja oudosta paikasta.